Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Kävin tänään Helsingissä ja näin näitä kukkia ja kynttilöitä, mitä oli jätetty tämän kuolleen naisen muistoksi, jonka yli perjantaina ajoi humalainen mies. Ja muistin sitten, että kyllä luinkin tänäkin aamuna Hesarista juttuja siitä, että miten tässä tapauksessa ehkä ja miten muullonkin on ihmisten vaikea päästä sinne psykiatriseen hoitoon. Ja se on kyllä ihan totta, ja on kuullut monta tosi surullista tarinaa siitä, ja aikoinaan oma hoitoon pääsykin on viivästynyt. Ja se on hirveän tuskallista, ja tuntuisi, että se tulee yhteiskunnalle niin kalliiksi, että se ei kannattaisi. Ja joskus on lähetetty tämmöinen linjaus, tai sitä on nyt noudatettu kuulemma jo 10 vuotta, että ensimmäiset masennustapaukset ja lääkitykset aloitetaan perusterveydenhuollossa ja sitten ongelmien pitkittyessä tai niiden on ollessa vaikeampia, niin lähetetään erikoissairaanhoidon puolelle. Mutta että jännästi tämä on ihan hatusta vedetty systeemi, ei sillä ole minkäännäköisiä tutkimusperusteita, että minkä takia näin tehdään. Ja näyttäisi kyllä siltä, että luulisi, että näin empiirisesti tutkittuna se ei näytä tuottavan kauhean hyviä tuloksia, että toivoisin, että sitä asiaa voitaisiin sitten muuttaa. Ja ehdottomasti hoitoon pääsyn nopeuttamiseen on keinoja keksitty täällä ihan meillä Suomessakin. Toivoisin, että niitä otettaisiin käyttöön pääkaupunkiseudullakin. Meillä on paljon porukkaa ja paljon huonoja oloja kärsiviä ja huonoja olotiloja kärsiviä ihmisiä, että he saisivat apua. Itse omasta kokemuksesta tiedän, että niin kuin mielenterveysongelmista on ihan täysin mahdollista kuntoutua. Ja toivoisin, että se olisi kaikille mahdollista ja että se mahdollistettaisiin. Siinä Hesarin jutussa puhuttiin siitäkin, että lääkärit pelkää vähän antaa ajokieltoja. Ja itsekin mietin, että ei mulle ole kukaan koskaan laittanut ajokieltoa, vaikka mulla on ollut parhaimmillaan 6 kolmiolääkettä päällekkäin. Ja vaikka en silloinkaan kokenut, että mun pää esimerkiksi menisi näistä lääkkeistä sekaisin, mutta että kyllähän ne ihan aivan varmasti vaikuttaa reagointikykyyn. Ja sitten mulla on kaiken lisäksi vielä kuitenkin fyysinen ongelma, että mun kädet ei toimi normaalisti, että mulla ei ole sellaista voimaa käsissä, että esimerkiksi vaihteita en voisi vaihtaa, rattia en saa kääntymään, aika isoja ongelmia, mutta että mä oon itse niin kuin tehnyt näitä päätöksiä, että mä en lähde autorattiin ollenkaan, että mulla ei ole enää ajokykyä. Mutta että toki, jos ihminen ei itse esimerkiksi ymmärrä sitä tai on jollain tapaa sairauden tunnoton, niin kyllä silloin toivoisin, että lääkäreiltä löytyy rohkeutta antaa niitä ajokieltoja, että sen takia tällainen on laitettu. Ja aika huolestuttavaa oli siinä Hesarin jutussa myös se, että sen todettiin, että ei oikein voida tietää, että onko niitä ajokieltoja nyt oikeasti annettu tarpeeksi vai ei, koska ei ole mitään tietoa, mihin niitä voisi myöskään verrata. Mutta ainakin näin niin kuin omasta kokemuksestani voin sanoa, että kyllä aika huonosti annetaan, jos mäkään en ole saanut sellaista.